tota, morjesta, Juho Hyvärinen. Morjes, morjes. Mikäs on? Miehen fiilis tällä hetkellä? Hyvä fiilis. Nyt on ollut hyviä kelejä ja mikäs siinä? Joo, kyllä. Ja Ropsillakin on kausi lähtenyt liikkeelle aika loistavasti. Joo, Ropsilla on nyt mennyt aika hyvin, että ihan kärki kahinoissa ollaan ja seuraava matsi HJK:ta vastaan, niin mikäs sen parempaa? Kyllä. Ja yksi Rovaniemen Palloseuran kautta leimannut piirre on ollut erittäin hyvä puolustuspelaaminen. Joo, ollaan ollut niin kuin oikein hyvin tiiviinä organisoitu, että ei ole paljon maaleja mennyt meille, meidän verkkoon. Joo. Osaatko oikeastaan yhtään avata, että mikä muu kuin tiiveys on tehnyt siitä Ropsin puolustuspelaamisesta tällä kaudella niinkin tehokasta ja vastustajan kannalta ikävää? No varmaan tiiveyttä ja saattaa se, että meillä on oikein selvä taktiikka ja niin ollaan puettu hyvin niin kuin joukkueena se saatu toimimaan ja on kyllä ollut selvät ohjeet ja taktiikka just, että mitä tehdään ja kaikki on osallistunut siihen, niin siitähän se tulee jo. Ja hiukan taktiikasta puheen ollen edellisessä pelissä FC Interia vastaan, siinä oli Juhon pelipaikka pikkusen muuttunut, saivat pelata laidassa vähän ylempänä Lasijärvenpä yläpuolella. Niin... Joo, laiturina pelasi ja sekin oli osaksi taktiikkaa, että niin vähän selvemmin juoksen pystyy ja niin linjan taatteen aloitteita, että se liittyy vähän siihen sitten enemmän. Että... Joo. Oliko kokemus minkälainen? Voisiko olla pelipaikka pysyvämpi? No siitä ei voi vielä tietää, että nehän voi vielä vaihtua miten vaan, mutta niin en ainakaan moiti pelipaikkaa. Joo. Jos saisi valita, niin pakkina mieluummin vai? No kyllä se pakki vielä tällä hetkellä on. Että... Mikäs näki, että? Kyllä mä oon aina tykännyt puolustaa, että se on vähän se niin taisteluperiaate mulla. Joo. Mutta meillä on nyt heti HJK-pelin jälkeen, itse asiassa sulla aika nopeastikin, tai lähtee jo perjantai-iltana. Joo, lauantai-aamuna ihan aamuvarhaisella lähdetään Eerikkilää kohti maajoukkojen hommia. Että... Joo, joka alkaa pikkusen olemaan kutinaa vatsanpojassa heinäkuuta ajatellen. Sillä no joo, EM-kisat lähestyy. Niin, totta kai se on niin näin, että tietenkin ne mielessä on, mutta niitä ei kannata vielä miettiä. Että siellä ne niin kuin selvästi on ajatuksissa jo, mutta mennään päivä kerrallaan. Että... Joo. Kuinka paljon nuori mies ajattelee tällaisia asioita, että se on EM-turnaus, siellä on todennäköisesti katsomokin skautteja ja agentteja pullollaan? Niin, no sehän ei periaatteessa silleen niinku... No tietenkin se mielessä on, mutta ei niinku paina mielessä, että se ei ole se niinku ydinjuttu siinä, että saa nauttia futiksesta ja niin varsinkin jos EM-kisoihin pääsee, niin sehän on aivan huima juttu, että joo. Se tulee sitten niin pelien perusteella, että miten siellä menee, että joo. Jatkosta siitä, että se ei sinänsä mielessä paina, mutta tietenkin sitä miettii kanssa. Että... Mutta varmasti tavoite on. Joo, totta kai, että siellä on hyvä näyttää. Mutta ennen EM-kisaa meillä on vielä muutama totinen työpäivä myös Veikkausliigassa ja tänään on ehkä yksi niistä kauden totisimmista. Vastaan tulee Helsingin jalkapalloklubi. Joo. Veikkausliigan kärkitaistelu. Kyllä, se on tärkeä matsi ja kotipeli meiltä, että toivotaan taas yleisöryntäystä, että hyvää peli varmasti saadaan. Että... Joo. Niin tapellaan siitä. Joo. Kysytäänpä rehellisesti, meillä on kautta pelattuna nyt itse asiassa tasan kolmannes. Olisiko uskonut, sanotaanko maaliskuussa, että nyt kun kaasi on tässä vaiheessa, niin Veikkausliigan kärkikamppailu todellakin on Rovaniemen Palloseura vastaan Helsingin jalkapalloklubi. No totta kai se oli silleen niin mahdollista, että me osoitettiin olevamme hyvä joukkue, vaikka alkukausi menikin vähän niin pelillisesti, mutta siitä se lähti ja kyllä se usko siihen koko ajan vahvistunut, että kärkikamppailussa voi olla. Kyllä, hyvä. Ei mitään muuta, Joko. Tsemppiä tämän illan otteluun ja EM-kisoihin ja ehdottomasti myös loppukauteen. Jes, kiitoksia. Hyvä, kiitos.